Vapaani hengityksessä on pari erittäin tärkeää asiaa. Ensimmäinen on se, kun on ottanut happea sisäänpäin tuolta sivulta, ja kun kasvot menee takaisin veteen, niin hetken pidätetään hengitystä ennen kuin lähdetään puhaltaa sitten ulospäin. Ja puhalletaan koko ajan, myöskin silloin kun pää on sivuttain, koska silloin ei mene vettä enää. Ja toinen tärkeä asia on kuidaan vapaa-uintia hengityksessä, että hartiat kiertää myöskin. Hartiat kiertää aina puolelta toiselle, niin silloin meillä on paljon helpompi hengittää tuolta sivulta, eikä tuota vaikeuksia.